Samanen Hannu. Tuo toki kertoja tulee tuolla neljällä kolme liikenteessä. Siellä käytiin jo selvästi. Pysty kepillä majoissa olisaan. Tää keppiä siitä. Jaha, nyt täyttää.
kannata vähän annetaan. Nyt on hyvä näköinen. Puppa, puppa! Niilolle vähän kannustaa, Niilo on tämmöisenä. Mitä oli sijoja tänään tästä nuhkilta pienemmässä luosissa ja kyllä omia miehiä? Seuraavalla tuossa Tuomas Erkkilä, Pylkönmäki, Valmet, 3-6-1, 1-vuotisella 2-vuotta tulee vapaat hengittävät. Tämä Tuomas on tämän sarjan viimeinen vetäjä. Vuorosuhteessa otetaan